Tuolta Miisalta löytyy niin paljon taitoa, että se varmaan heittää jotain veivejä siellä, niin sanotaan se. No mä sanon, että Miisa. Pakko sanoa kyllä nyt, että Kiira tuolla takana heiluskelee, niin se on Kiira. Pyry ja Kauppinen kyllä varmaan saisi väännettyä kulmassa ihan hyvin. Alpo Laitila taitaa olla, että on pelannut niin paljon pihapelejä pienenä, on taitava jätkä. No mä sanoisin, että Alpo Laitila, että se ei varmaan mitään muuta teekään, kun pelaa sählyä tai jotain vastaavaa. Että kyllä se on ihan varmasti räplää joka päivä ja monta tuntia, niin mä veikkaan, että se. No varmaan vedettäisiin 3-3 ja siinä olisi Silvo Jääskeläinen ja Miia Maaranen. 3-3. Mä ja Lahtisen Joeli pakissa ja sitten otan Alpo siihen hyökkäin. Virran Kiiran siihen, kun se aina lanaa tyyppejä, niin se voi hoitaa sen puoleen ja mä voin sitten tehdä vaikka maaleja. 3, niin minä, Natte ja Miisa. En mä tarvi siihen kuin yhden Aatu Tommilan ehdoton FPT Ponttoneista Boris, niin pitkät jalat, niin maaliin se ja mä hyökkäämään. Mä sanoisin, että varmaan asfaltti. Siinä tulee sitä tunnelmaa kaikista eniten. Tulee se katupelin fiilis, kun pelataan asfaltilla ja pallo vähän elää ja ei hän välttämättä tottele niin hyvin. Se on ehkä hienoa pelata siinä. Niin meillä oli kotona sellainen kivetys, niin siinä oppi osuu pomppupalloa, sanotaan se. Nurmikko. Se on semmoinen pehmeä, että ei tarvitse kenkiä. Asfaltti, jos tulee osumaan, niin sattuu kunnolla. Ihan ehdottomasti kestävyys. Että ei sitä kukaan nauti, mutta sitä on pakko tehdä, että menee eteenpäin. Hapottava joku kestävyysreeni, nopeuskestävyys, todennäköisesti semmoinen. Kyllä portaat ottaa aina aika kovin jalkoihin. Portaat. No. Ne on vaan ihan hirveet. Huhmari, siellä on Huhmarin kyläkoululla on tällainen kaukala, jossa on tosi hyvä alusta, niin se on. Huhmari on muutenkin Suomen paras kylä. Niin. No se vapaa-aikakeskuksen vieressä on semmoinen kunnon kenttä, niin se on hyvä. Ei ole hirveästi kokemusta mistään muualta kuin Lappeenrannasta, niin sanotaan, että Lappeenranta ja vaikka Lasse Kurrosi siinä pihalla, pihakadulla, se on hyvä ollut. Liminka siinä meidän uuden liikuntahallin eessä, noin parkkipaikalla. Pirkkalan monitoimikenttä. Pori ja Uudenkoivisto koulu. Ehdottomasti. Apua. Mango. Patuutti. Puikot on vähän liian monimutkaisia mulle. Kinuski, vanilja ja pehmyt. No semmonen ainoa vodelmasuklaa litrapurkki, niin noin 10 minuuttia, niin se on syöty. Ihan perus vanilja. Minä sanoin, että Oreo. Tai suklaa? Päärynä suklaa. Oikein semmoisella vohvelilla.